Luulitteko, että mä unohdin? Ei hätä, en unohtanut. Eli vihdoin täytetään lokakuun tilaukset kartalle tästä. Mä oon vähän myöhässä. Nämä on joulu- ja loppuvuoden kiireet aina tällaisia yrittäjänä. Mä oon tosiaan J.K. Pölkki, eli se tyyppi, joka teki omia paperituotteita, tai siis niinku kuvitti ja valmistaa niistä tuotteita. Kattokaa, mulla on magneeteissa nykyään omat pakkaukset ja mun verkkokaupassa on nyt joulukorttejakin. Mutta nyt täytetään karttaa. Lokakuun ensimmäinen tilaus meni Leppävirtaan. Lehmo, Pihtipudas, Kangasala. Mulla tippuu. Näitä on liikaa. Pirkanmaa täällä vallottaa. Mä en oo ihan varma mistä tilat. Laitan tohon reunaan. Ähtäri. Ja uudestaan tänne. Tampere. Mä koitan saada mahtua. Joo, noin. Tampereelle pysyy jotenkin. Rovaniemi. Sitten takas Tampereelle. Ja uudestaan Rovaniemi. Aika hauska, että on tälleen peräkanaa nää. Tampere, Rovaniemi, Tampere. Lokakuun 10. tilaus meni Raisioon. Tyrnävä, Lohja, Turku, Parainen, Helsinki, Kangasala, Kärsämäki, Riihimäki, Vähäkyrö, Pori, Längelmäki, Kuopio, Rovaniemi. Saadaan mitä ne jonnekin mahtuu. Vantaa. Ja kuukauden viimeinen tilaus meni Nivalaan. Nyt on kaikki kartalla ja on aika päivittää vielä tää lista. Eli katsotaan kuinka lähelle päästään 300 tilausta. 1, 2, 3, 16, 17, 18, 25. 209 tilausta ollaan saatu lokakuun loppuun mennessä 300, eli alle 100 enää puuttuu. Mut hei, alkaahan toi kartta näyttää jo aika täydeltä. Ja eli vielä on tää marras- ja joulukuun aikaa mun saada se about 90 tilausta kasaan. Katsotaan onnistunko mä. Se on vähän siinä voi olla, että jää vähän alle, mutta mä yritän parhaani. Ja tosiaan tiedoksi teille, että tosiaan nythän on Black Friday ja mitä näitä aloja nyt on tässä, niin sen kunniaksi mun verkkokaupassa on nyt -20% koko tilauksesta ostoskorista, eli päivittyy sinne ostoskoriin. Eli jos sä haluat avittaa tämän karttaprojektin kanssa, niin nyt on oiva chanssi. Moikka!